Silmällä ketä? Helena! Sitä ollaan niin hyvällä tuulella. Sinä päivänä sä olet onnellinen mies. Rauhassa saat kuunnella Neil Yuardin Me, Myself and Aini. Mulla olis ensin vähän asiaa. Tää mikä mä enemmän tässä puhuta. Ei niin, muuta. Paskaa musa. Minä olen tämän lapsen isä. Ei missään nimessä. Katastrofit jät. Virta he koskelee. Tule ihan takaisin. Ei saatana karkoon. Mä tulen takaisin. Ei voi olla totta. Sori! Mitäs täällä ilakoidaan? Neil Yuard, se on. Lopeta! Kuka se on? Lopeta nyt! Kuka se on? Lopet... Kuka se on?